rotta. Se on vielä melko nuori. Ja sitten sinne saapui Onerva, tämä valkoharmaa rotta. Saa nähdä, kumpi voittaa pelin. Yhteensä meillä Heurikassa asuu 8 kesyrotan lauma. Ja aloitetaan näiden 2 rotan kanssa. Katsotaan, jos tuolta vielä saapuu muita pelaajia mukaan. Tässä on rottien koripallo. Näitä valmistetaan deodoranttipullosta. Eli sieltä kun irrotellaan sen pyörivä rollon osa ja porataan siihen pieniä reikiä, niin saadaan tehtyä tällainen pallo, jota rottia on helppo kuljettaa kankaissaan. Eiköhän aloiteta peli, eli sinne vaan pallo kentälle ja peli käyntiin. Hienosti Amalia teki ensimmäisen korin ja sitten olikin Onervan vuoro. Niin nyt jos seuraatte, mihin koriin otan korittelee, niin huomaatte, että ei ollut tarkoitus, että pallot kuljetetaan pois kentältä. Tämä Amalia jatkaa ja katsotaan, tuleeko se Onerva takaisin mukaan. Eli tosiaan rotta opetetaan, jonka mukaan päätyy pelaamaan. Tämä Amalia pelaa kirjavaväristen joukkueessa ja on opetettu siihen, että pallo kuljetetaan aina päätyy kenttään ja sinne ne korit tehdään. Onerva pelaa yksiväristen joukkueessa ja Onerva korittelee tuonne toiseen päätyyn. Eli tosiaan rotat on päivät ihan vapaana täällä koulussa. Ne saavat sitten tulla mukaan peleihin, jos haluavat pelata, ja saavat tietenkin poistua kentältä. Eli rotalle on ihan helppoa kiivetä sieltä kentältä pois. Ja Onerva on keksinyt tällaisen hauskan oman tempun. Eli se kuljettaa mielellään noita palloja pois täältä kentältä. Täytyy yrittää vähän laittaa kättä eteen. Onerva ei siitä minkäänlaista palkkiota saa, mutta silti se sitä välillä vähän harrastelee tätä palveluvarastosta. Ja sieltä kumminkin näköjään mielellään tulee takaisin töihin ja välillä sitten jaksaa korejakin tehdä. Rotta saa tässä aina ruokapalkkion. Eli ruokapalkkiona toimii keitetty riisi, joka on rottien mielestä sen verran hyvä herkku, että jaksaa vaikka vähän koreja tehdä. No nälkäisiä nämä rotat ei kuitenkaan ole, eli niillä on ihan ruokaa tarjolla enemmänkin omasta toiminnan ja leikkimisen halustaan. Rotat täällä tykkäävät pelailla. Ja niin saatiin 3. pelaaja mukaan. Eli Myy-niminen rotta. Myy pelaa Onervan kanssa yksivärisessä. Katsotaan miten pikku Amalia pärjää täällä 2 rottaa. Ja taas pallot kesken. Vielä muutama pallo mukaan. Eli tosiaan rotat oppivat ihan palkitsemalla. Jos rotta tekee jotain väärin, niin sitä ei millään lailla rangaista. Ainoastaan jätetään palkkio antamatta ja näin rotat oppivat. Rotat on kaikki rotaisia yhteen, mennäkään pallon pois. Pallo minulle. Kaikki ruokaisia eläimiä, ihan niin kuin me ihmiset. Ja aika samanlaista ruokaa voi rotille antaa. Rotat tykkää puurosta ja kaikenlaisista siemenistä. Paljon kasviksia ja hedelmiä on tarjolla jatkuvasti. Lisäksi välillä sitten jotain eläimistä. Lihaa, kananmunan tai raivua. Sieltä palautetaan pallovarasi kentälle. Sinne puolelle. Tämä Amalia-rotta on tosiaan aika nuori rotta. Se on kuukauden verran harjoitellut koripallon pelaamista ja näin nopeasti siirtynyt ihan ammattilaispelaajaksi. Usein rotilla menee muutama kuukausi, kun ne oppii tämän pelin.
mutta jotkut rotat on vähän nopeampia oppimaan. Amalia on hyvin rohkea luonteeltaan ja se on varmasti edesauttanut tätä nopeaa oppimista. Ja näköjään pärjää hyvin myös kahta vastustajaa vastaan. Mitään ongelmia. Norkan rotat on siis kesyrottia, eli läheistä sukua villirotalle, mutta tottuneita elämään ihmisen kanssa. Ja ei ole ihan niin arkoja kaikkia uusia asioita kohtaan. No täällä 8 laumassa kunnioitetaan vanhempia rottia. Me huomataan tässä varmaan pelissä, että Amalia antaa kiltisti pallon noille isommille rotille, jos ne siihen lähelle tulee. Näin sitten säilyy sohun. Sieltä saapui 4. pelaaja. Se olikin Merva, joka Sinnekin saapui Tilda. Tämä ruskeapäinen rotta. Tämä Tildakin tekee sellaisen korin. Se meni ihan oikein Tildalta. Ensin vähän korin ohi meni. Tämä on aika vauhdikas tähän loppuun. Näette, miten rotalle saa pelata useammankin rotan kesken. Pikkuhiljaa voitaisiin